Veneen kuntotarkistuksessa on todettu, että kölipalkissa on korroosiota ja se on johtunut siitä, että veneen pilssissä on seisonut vesi. Tämä punainen osa on tässä hahmoteltu niin, että tämä merkkaa tämän veneen kölipalkistoa, mikä on sinkittyä terästä. Masto makaa tämän palkin päällä. Köli on pultattu tähän palkkiin kiinni ja myöskin nämä päävantit eli ylävantit on kiinnitetty tähän laipioon, mitä kautta tästä välittyy yhtenäinen tukeva rakennelma. Eli siitä syystä tämä on hyvin kriittinen osakin tätä venettä. Täällä pilssissä on myös syvimmässä kohtaa pilssipumppu. Siinä on kertynyt kaikenlaista ruuvimeisseliä ja mutteria, niin se ei enää ole ollut toimintakykyinen se pilssipumppu ja siitä syystä täällä on pidemmän aikaa seissyt vettä. Tämä on nyt kauttaaltaan kaikki pesty hyvin ja ollaan siinä vaiheessa, että päästään analysoimaan, että mitä tälle seuraavaksi tehdään. Otetaan tästä runkopalkista tiettyjä kohtia, mitataan ultraäänellä sen teräksen paksuus. Meidän pitää todentaa se, että minkä verran tästä palkista on menetetty vahvuutta ja mitä sen vahvuuden korjaamiseksi tarvitaan tehdä. Kyllä se ihan samoissa pyörii. Joo. Et vaikka näyttää noin pahalta, niin kyllä se tavaraa edelleen on. Toi on meille vielä vahvuutena ihan kelvollinen. Kyllä mä kans näkin sen asian just niin. Hyviä uutisia kyllä niin kuin sillä tavalla, vaikka huonolta näytti. Mutta nyt pitäisi keksiä, millä me saadaan se 5 milliä likaa tuosta päältä pois. Se tuntuu kuivuvan nyt 2-3 viikossa ihan tekemättä mitään. Eli näyttää tosi hyvältä.